Tervehdys munkin puolestani. Omat sidonnaisuudet ilmoitettu tuossa ja hyvä tietää, että THL tekee yhteisrahoitteista tutkimusta lääketeollisuuden kanssa, jota näen, että täällä on paikalla myöskin edustettuna. Ulpo tuossa hyvin näyttikin jo, että mitä rokotusten turvallisuuden valvonta on. Meillä on ennen myyntilupaa paljon työtä, mitä tehdään kliinisissä kokeissa, ja sitten myyntiluvan saamisen jälkeen aktiivista ja passiivista seurantaa sekä erilaisia epidemiologisia tutkimuksia, joihin tuun keskittymään tämän lyhkäisen intron jälkeen. Usein suurelta yleisöltä unohtuu se valtava määrä työtä, mitä tehdään ennen kuin rokote saa myyntiluvan. Ja tässä näette, että on ensin prekliinistä työtä, jota tehdään erilaisilla eläinmalleilla, erilaisia toksikologisia testejä. Ja kun ollaan päästy sellaiseen preparaattiin, josta ajatellaan, että se on turvallisuuden lisäksi niin immunologisesti riittävää, että se antaa suojaa, niin sitten edetään eteenpäin. Faasi ykkönen on tämmöinen, missä on noin 20-80 tutkittavaa, usein valkoisia, Tuomaksen näköisiä, kokoisia, valkoisia miehiä. Mutta tästäkin on jo lipsuttu, että saatetaan jo mennä faasi ykkösessä niin enemmän kohderyhmään. Faasi kakkonen tarkoittaa sitä, että otetaan tuommoinen maks 1000 tutkittavaa, jossa katsotaan turvallisuuden lisäksi immunogeenisuutta ja nimenomaan taas lähestytään sitä kohderyhmää, jolle se rokotus halutaan antaa. Ja faasi kolmonen on niin sanottu tehotutkimus, jossa puhutaan jopa 60 000 ihmisen tutkimisesta ja siinä katsotaan usein satunnaistetusti, kontrolloidusti, että suojaako se rokote nimenomaan siltä taudilta, mikä se oli suunniteltu suojaamaan. Ja minkä vuoksi sitten kaikki turvallisuushuolet ei tule esille tässä ennen myyntilupaa, niin se liittyy tähän otoskoon, tutkimuksen voiman ja sen kyvyn löytää se tapahtuma, josta ollaan kiinnostuneita. Tässä tapauksessa haittatapahtuma. Jos ajatellaan, että meillä on kuumetta, joka esiintyy, ajatellaan 5% rokotettavia. Jos ajatellaan, että se rokottaminen lisää sitä kaksinkertaiseksi, jotta me voitaisiin tämmöinen lisääntyminen nähdä, niin siinä tarvitaan tällä normaalilla tutkimuksen voimalla niin noin 1000 tutkittavaa. Mutta jos me ollaan sitten kiinnostuneita niinkin harvinaisesta tapahtumasta, kuten oli rotavirusrokottamisen kohdalla, eli suolentuppeumasta, joka oli 1/1000, niin jos me halutaan nähdä sen kaksinkertaistuminen, niin silloin me tarvitaan tämmöisellä riittävällä voimalla niin 50 000 tutkittavaa. Jolloin on ilman muuta selvää, että mitä harvinaisemmasta tapahtumasta on kysymys, sitä suurempi otoskoko meillä pitää olla ja sitä todennäköisemmin se ei sitten välttämättä enää tuukaan esille tämmöisissä tavallisissa ennen myyntiluvan saamista olevissa tutkimuksissa. Me laskettiin esimerkiksi narkolepsian kohdalla, että jos me oltaisiin haluttu nähdä narkolepsian ilmaantuminen, joka sinänsä oli aivan UFO-juttu, että sitä ei kukaan edes osannut ajatella, että tämmöinen tulisi, niin me oltaisiin tarvittu 300 000 tutkittavaa, jotta me oltaisiin lyhyen ajan sisällä pystytty sitten näkemään tämmöinen lisääntyminen. Se syytös siitä, että miksi ette tutkineet ja miksi ette ottaneet selvää, niin ne on epärealistisia useimmiten, kun puhutaan tämmöisistä hyvin harvinaisista haitoista. Ja senpä vuoksi me tarvitaan sitten myyntiluvan jälkeen, kun rokote on tullut laajaan käyttöön, me tarvitaan hyvä seurantajärjestelmä niin, että me sitten saataisiin esille erilaiset haittaepäilyt ja pystyttäisiin niitä tutkimaan. Ja Ulpo on tuossa hyvin teille näyttänytkin nyt, että miten niitä haittavaikutuksia ilmoitetaan, eli 1.3. lähtien Fimea on se paikka, jonne nämä ilmoitukset menee, ja siellä sitten voitte ilmoittaa sähköisellä kaavakkeella, kuten eilen yritin ilmoittaa yhden havaitsemani haitan, tässä näette Fimnetin kautta omilla tunnuksilla pääsette ilmoittamaan sen sähköisesti, mutta jos ei ole Fimnet-tunnuksia, niin silloin menette ja ilmoitatte sillä printatulla PDF-kopiolla, niin, ja lähetätte sen Fimealle, niin tällä tavalla pääsette eteenpäin. Mutta oleellista tässä on se, että teille syntyy se ajatus siitä, että tässä voisi olla kysymys rokotteen
aiheuttamasta tai myötävaikuttamasta haitasta. Teille syntyy se heureka-ajatus, kuten syntyi Markku Partiselle aikoinaan Pannerbergs-rokottamisen jälkeen, että voisiko tämä liittyä Pannerbergs-rokottamiseen. Tai että on joku kuumereaktio, jonka te ajattelee, että hei, tämä tapahtui rokottamisen jälkeen hyvin ajallisesti yhteydessä, tämä voisi olla rokottamisen aiheuttama. Ja niin te sitten ilmoitatte siitä lääkeviranomaiselle ja sitten se asia menee eteenpäin. Mutta tämä turvallisuussignaali, se ei ole vain teidän heureikka, se voi tulla oikeastaan mistä tahansa. Se tulee erilaisista tietolähteistä, jossa voidaan raportoida tämä ilmiö, tai sitten se voi tulla meidän jo olemassa olevista järjestelmistä, missä me nähdään odotettua korkeampi ilmaantuvuus haittavaikutuksista, joka epäillään liittyvän rokotteeseen. Ja sen vuoksi kaikki meistä on tarpeellisia tässä seurannassa. Kansalaiset, rokotetut, niiden vanhemmat, yhtä lailla kuten ammattilaiset, rokotusten haittavaikutusrekisteri, lääketurvaviranomaiset täällä Suomessa tai Euroopassa ylipäänsä, kirjallisuustieteelliset julkaisut, jotka näistä raportoivat. Media tänä päivänä on aika tarpeellinen. Monet kansalaiset kokee, että me ammattilaiset ei kuunnella heitä ja sen vuoksi ne raportoi mieluummin Iltasanomille tai Iltalehdelle kuin Fimealle. Ja sitten on erilaisia aktiivisia seurantajärjestelmiä. Ja kaikki nämä tällä hetkellä on meidän työkaluja siinä, että me ymmärretään rokotusten turvallisuutta. Mutta tämmöisen passiivisen haittaseurantajärjestelmän perusongelma on siinä, että me saadaan tietoja vain rokotetuista. Rokotetuista, joilla epäillään haittoja. Ja tämä on sinänsä tärkeä signaali, se pitää ottaa vakavasti, se pitää tutkia, mutta huomaatte, että meillä ei ole tietoa tällä tavalla rokottamattomista, joilla olisi samanlaisia haittailmiöitä, puhumattakaan sitten, että meillä olisi ymmärrystä sitten näistä muista kentistä. Ja tämä on se syy, minkä vuoksi me ei enää THL esimerkiksi ei tule enää ulos niiden haittatapahtumien kanssa, että paljonko meille on ilmoitettu vuosittain. Ja itse asiassa Fimeakin on tässä ollut aika hiljaa. Toki ne tiedot on siellä olemassa, niitä raportoidaan eteenpäin EMAlle. EMAn Eutra Vigilance-tietokannasta te pääsette katsomaan niitä, mutta pitäkää huolta siitä, että ymmärrätte, että tämä on hyvin valikoitunut, on rokotettuja, joilla on nähty tämmöinen tietty lääketieteellinen tapahtuma, jota me kutsumme haittatapahtumaksi, huolimatta siitä, että se on puhtaasti ajallisessa yhteydessä. Tämä ei kerro syy-seuraussuhteesta mitään. Sen tutkimiseksi me tarvitaan erilaisia menetelmiä. Eli passiivinen turvallisuusseuranta perustuu terveydenhuollon ammattilaisten ja kansalaisten raportoimaan mahdolliseen haittavaikutukseen. Sen perimmäinen tarkoitus on tuoda esille näitä signaaleja, jotka sitten varmistetaan epidemiologisilla tutkimuksilla. Ja ilmoittaminen vaikuttaa rokotettuja heitä hoitavien henkilökunnan aktiivisuus. Eli mitä vigilantempia te olette, mitä enemmän te saatte heureikkaa, niin sitä enemmän me tietysti nähdään näitä. Mutta se järjestelmä on altis harhalle, joka johtuu just tästä ilmoitusaktiivisuudesta. Jos joku media nostaa esille epäilyn, niin silloin tekin rupeatte epäilemään, että hei, oliko se, minkä mä näin viime viikolla tai jonka tulevilla viikolla näette tätä, ja te ilmoitatte siitä, ja me saadaan tämmöinen tavallaan mediasignaali, jota ohjaa tämä tietoisuus haitan mahdollisuudesta. Ja silloin ehkä muita haittoja jää katveeseen kokonaan, että tämä täytyy ymmärtää siinä. Esimerkki numero 1 on tämä narkolepsia-esimerkki, jolloin rokotuskriitikot oli jo sen jälkeen, kun tiesivät, että tämmöisiä tapauksia oli tullut useita, niin he olivat jo varmoja siitä, että tässä on syy-seuraussuhde. Mutta tietysti me, jotka sitä työn puolesta jouduttiin miettimään, niin otettiin se vakavasti, mutta tullaan kohta, mitä me sitten tehtiin. Toinen esimerkki on tämä Tanskan POTS ja tämmöinen kompleksinen alueellinen kipusyndrooma, jonka on ajateltu liittyvän HPV-rokottamiseen, jossa on paljon satoja tanskalaisia nuoria naisia on saaneet tämmöisen oireen rokottamisen jälkeen. Ja tämä on vyörynomaisesti lisännyt tällaisten haittailmoitusten tulemista Tanskan viranomaisille. Nämä on tärkeitä signaaleita. Mutta se signaali pitää validoida ja sen pohjalta noussut hypoteesi siitä, miten rokote aiheuttaisi tuon haitan, pitää testata. Ja samanaikaisesti pitää tutkia myös, että nähdäänkö tämmöistä niin sanottua haittatapahtumaa, tautia tai oiretta, niin ei rokotetuilla.
Niinpä tätä passiivista seurantaa kattavampi lähestymistapa on tämä turvallisuussignaalin aktiivinen tutkiminen, johon me käytetään kansallisia väestön kattavia rekistereitä Suomessa. Me ollaan siinä mielessä hirveän hyvässä asemassa Suomessa, että meillä on tämmöinen yksilökohtainen henkilötunnus, jota me voidaan tietosuojavaltuutetun luvalla sitten käyttää siihen, että me yhdistetään ihmisen rokotustietoja näihin erilaisiin terveystietoihin. Ja me ollaan näitä menetelmiä kehittämässä tällä hetkellä niin, että me entistä toimivammin pystyttäisiin tekemään tätä riskianalyysiä. Puhutaan big datasta, puhutaan datan louhimisesta ja tämä on se suunta, mihin me Suomessa ollaan tällä hetkellä menossa. Ja jos me katsotaan, että mitä se tarkoittaa toi havaitseminen, validointi, testaus, se tarkoittaa sitä, että ensin on toi ilmoitus teiltä tai jostain muualta, se poikii sen hypoteesin muodostuksen, miten tämä rokote aiheuttaa tämän haitan, jos ylipäänsä aiheuttaa. Sen jälkeen me kohtuu nopeasti pyritään arvioimaan sen signaalin vahvuus tai heikkous, ja sen jälkeen me tehdään epidemiologinen tutkimus käyttäen erilaisia epidemiologisia menetelmiä, jotka rakentuu sen hypoteesin ympärille, mitä siinä ajatellaan. Ja jos mä käytän taas tätä narkolepsia-esimerkkinä, jonka tunnen kaikista parhaiten, koska itse jouduin siihen selvitykseen elokuusta 2010, niin näette, että sitä signaalia me validoitiin sillä, että me yritettiin katsoa, että mitä me tiedetään narkolepsian ilmaantuvuudesta eri ikäryhmissä Suomen hoitoilmoitusrekisterin pohjalta. Ja onneksi narkolepsia on tautientiteetti, jolle on olemassa ihan ICD-koodi G47.4, ja diagnostiset kriteerit on aika hyvin tunnettu ja niitä käytetään eri puolilla Suomea yliopistollisissa sairaaloissa. Ja niin me pystyttiin hoitoilmoitusrekisteristä katsomaan, täällä on nämä eri ikäryhmät. Näette, että tässä oli ennen Pandemrix-rokotetta niin narkolepsian ilmaantuvuus eri ryhmissä ja sitten 2010 tilanne olikin tämän näköinen. Onko tässä signaali vai ei? Mitä te sanoisitte tämän pohjalta, jos te joudutte miettimään? Anu nyökyttelee päätään siellä, joo, siinä on signaali. Ja kyllä näin, kun me katsottiin 4-19-vuotiailla, niin me odotettiin, että me oltaisiin nähty 1/100 000 sen ikäistä, mutta tuon hoitoilmoitusrekisterin pohjalla niin se havaittu määrä oli 8/100 000, eli siinä oli 8-kertainen lisääntyminen, ja tämä oli meille viesti siitä, että tässä todella on tapahtunut jotain, tämä pitää tutkia kunnolla. Ja niinpä me sitten tehtiin kohorttitutkimusasetelma, jossa me tarkasteltiin narkolepsian ilmaantuvuutta sekä rokotetuilla rokottamattomilla ja katsottiin, kuinka paljon rokotteita oli annettu eri ikäisille. Eli kaikissa nelikentissä niin me päästiin eteenpäin ja me pystyttiin laskemaan näitä riskisuhteita. Ja tässä mä listaan ne tiedonlähteet, mitä meillä on käytettävissä erilaisille tautientiteille silloin, kun meillä ICD-koodi on olemassa, jota me voitaisiin ajatella, että se liittyy siihen haittaan. Eli meillä on väestörekisteri, josta me saadaan väestötietoja eri ikäisistä, eri paikoissa asuvista ihmisistä. Sitä kautta saadaan myöskin muita taustatietoja, jotka on hyödyllisiä, esimerkiksi kansalaisuustieto. Sitten on altistumisaineisto, se on se rokotteet, joka perustuu siis perusterveydenhuollon avohoidon tietoihin. Sieltä me poimitaan nämä rokotustiedot. Tällä hetkellä Katveessa on vielä jonkin verran julkisen puolen tietoja ja jonkin verran privaattipuolen tietoja, mutta että olen ymmärtänyt, että tuosta keväästä 2018 lähtien niin kaikkien sosiaali- ja terveyshuollon toimijoiden pitää välittää nämä tiedot, jolloin siitä eteenpäin meillä pitäisi olla kaikki Suomessa annetut rokotteet tiedossa, jolloin me voidaan hyödyntää sitä myöskin haittatutkimuksessa. Vastetapahtumina sitten on erilaiset terveys-, sairaus- ja kuolematiedot, eli hoitoilmoitusrekisterit ICD-10-koodeissa, sitten Kelan tietokannat erityiskorvattavista sairauksista, lääkeostoista, syntyneiden lasten rekisteri, epämuodostumaton myöskin, että jos ajatellaan, että äidin rokottaminen raskauden aikana voisi aiheuttaa epämuodostumaan, niin tuota rekisteriä me voidaan siinä hyödyntää. Ja sitten tietysti kuolemansyyrekisteri, mutta täytyy muistaa, että siellä on erilaisia ongelmia.
ongelmia esimerkiksi influenssan suhteen, jota harvoin merkitään peruskuolinsyyksi, että se on myötävaikuttava, jos silloinkaan, että täytyy tietysti tuntea nämä eri rekistereiden kaveatit. Ja sekoittavia tekijöitä, joita näihin analyyseihin varmasti tulee, niin niitä voidaan myöskin kontrolloida kattavasti näistä eri rekistereistä. No, mitkä ne tutkimusasetelmat sitten on, mitä me käytetään? Ne on erilaiset kokeelliset asetelmat. Harvoin tähän päästään, että haitan tutkimuksessa niin annettaisiin rokotetta ja katsottaisiin, että tulisiko se haitta ihan vain todentaaksemme, mutta toki sellaistakin voidaan tehdä. Kohorttitutkimus on se, mitä me näissä rekisteritutkimuksissa käytetään, joka voi olla prospektiivinen tai sitten retrospektiivinen, niin kuin usein olemme näitä tehneet, eli taaksepäin katsova. Ja sitten on tapausverrokkitutkimukset, jos on hyvin pienistä määristä tutkittavia kysymys. Ja sitten on myöskin pelkästään tapauksiin keskittyvät tutkimukset, joista näytän kohta esimerkkejä, tai pelkästään rokotettuihin keskittyvät tutkimukset. Nämä on erilaisia epidemiologisia malleja, joita me voidaan sitten käyttää. Ja mä näytän esimerkiksi näistä tuon Pandemrixin ja rotaviruksen ja sitten Pandemrix ja vastasyntyneiden. Eli tämä on tämä narkolepsia-tutkimus, jossa kysyttiin sitä, että aiheuttiko toi H1N1-rokote narkolepsiaa vai myötävaikuttiko se siihen vai oliko se vain pelkkä ajallinen sattuma. Se oli retrospektiivinen kohorttitutkimus, johon me otettiin vuosina 1991 ja 2005 syntyneet lapset. Ja me kerättiin noin Pandemrix-rokotustiedot koko väestöstä perusterveydenhuollon hoitoilmoitusrekisteristä vuosina 2009 ja 2010. Ja sieltähän rokotuskattavuus oli 75%. Narkolepsia-tapaukset, tämä G47.3, niin se me kerättiin hoitoilmoitusrekistereistä. Ja sen lisäksi me kerättiin ensimmäinen yhteydenotto terveydenhuoltoon päiväväsymyksen vuoksi. Ne löytyy yleensä avohoidon rekisteritiedoista ihan käsipoiminnalla. Ja sitten meillä oli kaksi asiantuntijalääkäriä, jotka arvioi nämä sairauskertomukset, että onko se todella narkolepsia, että voidaanko se diagnoosi asettaa niin kuin hoitava lääkäri on sen asettanut. Ja sitten me katsottiin sieltä, nämä löytyi 67 tämmöistä tapausta, joista rokotetta oli 46 ja rokottamattomia 7. Ja kun me sitten laskettiin nämä ilmaantuvuudet rokotetuilla versus rokottamattomilla, me saatiin riskisuhteeksi 12.7, jonka luottamusväli oli kohtuullisen laaja, mutta reilusti yhden tuolla puolen, jolloin tästä sitten teimme sen johtopäätöksen, että Pandemrix-rokotteella oli myötävaikutus tämän narkolepsian puhkeamiseen. No toinen esimerkki on Tuijan ja Ulpun ja kumppaneiden tekemä tutkimus tästä suolentuppeumasta rotavirusrokotetuilla lapsilla. Ja siinä tehtiin, se ei ollut tämmöinen retrospektiivinen kohortti, vaan se oli tämmöinen niin sanottu potilaan itsensä kontrolloima tutkimus, missä katsottiin tietty aika rokottamisen jälkeen. Potilas toimi itsensä kontrollina, että tuliko tämä ilmiö vai ei. Nämä virusrokotetiedot kerättiin avohilmosta, rokotusrekisteristä ja suolentuppeumatiedot sitten hoitoilmoitusrekistereistä. Ja siinä katsottiin sitä suolentuppeuman riskiä 1-21 päivää tai 22-42 päivää rokottamisen jälkeen. Ja sieltä löydettiin 22 varmistettua tapausta minkä tahansa rokoteannoksen jälkeen. Ja siinä laskettiin nuo riskisuhteet, joka saatiin, että se suolentuppeuman ilmaantuvuus ensimmäisen rokotteen saamisen jälkeen suhteessa vertailuaikaan oli 2.0. Mutta näette, että luottamusväli meni yhden tuolle puolen, jolloin tätä ei voi pitää merkitsevänä tätä löydöstä. Se osoittaa siihen suuntaan, että ehkä ensimmäiseen annokseen liittyy suolentuppeuman riski, mutta että se ei ole merkitsevä se löydös. Toisen ja kolmanteen rokoteannokseen ei liittynyt minkäänlaista kohonnutta riskiä. Ja sitten kolmas esimerkki on Ulrike Baumin ja kumppaneiden tekemä tutkimus syntyneen lapsen terveydestä silloin, kun äiti oli raskauden aikana saanut Pandemrix-rokotteen. Ja tässä katsottiin kaikki yksisikiöiset raskaudet 1.11.2009 eteenpäin. Syntymärekisteristä poimittiin nämä elävinä ja kuolleena syntyneiden lasten tiedot ja raskauden keskeyttämisrekisteristä tiedot äidin rokotus.
tarkastustiedot perusterveydenhuollon hoitoilmoitusrekistereistä, ja siinä oli hirveä määrä erilaisia perinataaliterveyden mittareita, kuten ennenaikaisuus ja pienipainoisuus ja raskauden kesto suhteutettuna painoon, ja myöskin äidin erilaisia riskitekijöitä, kuten äidin ikä tai aiemmat synnytykset, tai äidin paino ja tupakointi ja sosioekonomiset tekijät, siviilisäätyä, sairaanhoidot ja lääkitystiedot, koska nämä kaikki saattaa sitten vaikuttaa siihen, että minkälainen se lapsen terveys sitten on eteenpäin. Ja tästä riskisuhteena, kun laskettiin, niin pandemiakselle altistuminen raskauden aikana niin ei ollut missään yhteydessä lapsen perinataaliterveyteen, että tästä me tehtiin se johtopäätös, että rokotteen antaminen raskauden aikana on turvallista. No, tämmöisiä erilaisia muita epäilyitä on ollut aikaisemmin, tuossa on noin mitä jo tuossa käsiteltiin, mutta täällä on tällaisia, on ajateltu, että pertussisrokote aiheuttaisi kuolemaa tai MPR-rokote aiheuttaisi autismia tai hepatiitti B-rokote aiheuttaisi MS-tautia tai HIV-rokote aiheuttaisi tyyppi 1 diabetesta tai rotavirusrokote aiheuttaisi Kawasakin tautia. Nämä on kaikki erilaisia huolia, joita on esitetty, mutta että tällä tavalla epidemiologisiin tutkimuksiin tutkittuna, niin mikään niistä ei ole saanut merkitsevyyttä, että ei olla voitu osoittaa, että rokote olisi myötävaikuttanut tämmöisen taudin syntyyn. Sen sijaan näiden kohdalla niin on merkitsevyyttä Suomesta ja muualta. Tämmöiset huhut elää kauhean pitkään ja välttämättä sitten ihmiset, jotka on huolissaan, niin ei joko osaa lukea näitä tieteellisiä tutkimuksia, tai me ei osata viestiä sitten oikein, että miten nuo tieteellisen tutkimuksen tulokset merkitsee, että siinä on meille kyllä haastetta. Oleellista tässä on se, että me ymmärretään näitä erilaisia terveysilmiöitä, että me osataan niin kuin olettaa, että mitä on mahdollisesti tulossa. Me puhutaan odotetun ja havaitun eroista. Ja jos nyt ajatellaan esimerkiksi tätä, joka vähän aikaa sitten oli, vuosi sitten, niin oli taas kauhea huhu liikkeellä, että somessa levisi rokotetun lapsen äidin huoli siitä, että rotavirusrokote tappoi hänen lapsensa. Ja sehän oli tietysti ihan kauhea tapahtuma, että äiti löytää lapsen sängystä ja verta on siinä tyynyllä ja se kulovalkean tavoin levisi sitten tämä viesti. Ja me hyvin nopeasti sitten tämä signaali, kun se tuli meidän tietoon, niin me katsottiin, että mikä on odotusarvo, että 1-11 kuukauden ikäinen lapsi niin kuolee Suomessa tämän yhden seurantavuoden aikana. Ja näette, että siis kuolinsyytilastojen perusteella, niin tämä on se lasten kuolleiden lasten määrä, mikä Suomessa yhden kalenterivuoden aikana on suhteessa sen lapsen ikään. Ja tämä yksi kuolema rotavirusrokottamisen aikana, joka sattui just tähän saumaan, niin se oli odotetun niin kuin määrän sisällä. Eli saatoimme sanoa, että lapsen kuolema rotavirusrokottamisen jälkeen, niin se on odotettu tapahtuma tilastollisesti. Sehän ei tietenkään kerro siitä, että mikä tämän lapsen kohdalla sitten se todellinen patogeneettinen mekanismi oli. Siihen me tarvitaan ruumiinavaus ja siihen me tarvitaan enemmän tietoja siitä itse tapahtumasta, mutta ei voitu mennä sanomaan, että nyt näiden rotavirusrokotusten aikana kuolleiden lasten määrä Suomessa, mitä me tiedetään tällä hetkellä olevan, että se olisi jotenkin muuttunut. Eli se oli niin kuin semmoinen rauhoittava tieto, että se määrä kuolemantapauksia, mitä meille oli tullut, ja me tarkistettiin se poliisien tiedosta, me tarkistettiin se kuolemansyytilastoista, niin se ei ainakaan osoittanut siihen suuntaan, että rotavirusrokottamisen aikana niin pienten lasten kuolemat olisi lisääntynyt näissä ikähaarukoissa. Mutta ne on vaikeita asioita kommunikoida. Ja itse ainakin niin käytin useita tunteja tämän äidin kanssa keskustellessa siitä, että mitkä on ne eri kuolinsyyt tässä pienen lapsen kohdalla. Ja tautientiteetti SIDS, eli kätkyt kuolema, niin sehän on yleensä se niin kuin odotetuin syy tähän näin, mutta se on hyvin haastava tilanne.
No sitten toinen esimerkki siitä, että kun me HPV-rokotetta introttiin Suomessa marraskuussa 2013, niin me haluttiin tietää, että mitkä on ne erilaiset terveystapahtumat, mitä 11-15-vuotiailla tytöillä on, että mitä me voidaan odottaa, että me nähdään. Tässä on määrä suomalaisia tyttöjä, taas käytettiin Hilmo-rekisteriä, minkälaisia terveystapahtumia ton ikäisillä tytöillä on. Näitä odotusarvoja, baselineja pitää sitten verrata siihen, että mitä me nähdään rokottamisen jälkeen. Viimeisin haaste, mikä meillä on edessä ja johon tekin ehkä tuutte törmäämään, on tämä, mitä Iltalehdessä on keskusteltu ja somessa keskusteltu paljon, että meillä on kroonista väsymysoireyhtymää, meillä on potsia ja panssia ja tämmöistä kroonista alueellista kipuoireyhtymää. Ja tähän on myöskin liitetty rokottaminen, että liittyykö rokote tähän, aiheuttaako rokote tämä. Ja tämä on sitten taas paljon isompi haaste sen vuoksi, että tässä ei ole selvää diagnostista koodia, että millä koodilla. Ehkä krooninen väsymysoireyhtymä parhaiten, sille on ehkä olemassa kunnon kriteeristö, että mikä tämä tauti on. Mutta että potsi ja pans, niin ne on syndroomia, ne on oireita. Ja semmoisen tutkiminen sitten taas rekisteripohjaisesti on hirvittävän haastavaa, koska rekisterissä me nojataan nimenomaan lääkärin antamaan diagnostiseen koodiin. Ja jos diagnostisesta koodista ei ole vielä niin kuin täyttä konsensusta, niin tämä on hyvinkin haastava tutkittava. Eli viimeinen slaidi, rokotushaittojen tutkiminen rekisteripohjaisesti, sillä on paljon vahvuuksia, joita on listannut tuossa, mutta että toki sillä on heikkouksiakin, jotka meillä pitää olla hanskassa silloin, kun me käytetään tätä työmahdollisuutta tai työvälinettä. Ja vastetapahtumien tapausmääritelmiä, jos niitä ei ole standardisoitu, niin se on yksi heikkous, josta me ei ainakaan tällä päästä eteenpäin ja tarvitaan lisäviisautta. Mutta että kysymyshän viime kädessä on tasapainosta hyödyn ja haitan välillä ja THL:n rooli tässä tulee säilymään ihan niin kuin tähänkin asti, että toistaiseksi me ollaan se laitos, joka sitten näitä selvitystöitä tekee, kuten tähänkin asti, vaikkakin Fimea on se, joka vastaanottaa signaalit. Kiitos Hanna, se oli pitkä ja hyvä esitys ja salisalueet ei ehkä ole seuranneet kelloa, että ollaan jo lounasajan puolella, mutta päästään teidät sinne ihan kohta. Niina, mulla ei ole tullut mitään sulta viestiä, niin varmaan se, että kentältä ei tullut tähän tyhjentävän esitykseen mitään kysymyksiä, ainakaan näin nopeasti. Ja mä luulen, että ilmoittamiskäytäntökin tuli aika lailla selväksi. Onko salilla yhtään mitään kysyttävää Hannalta, joka varmaan lähtee tästä sitten jo muihin hommiin, että vai onko kaikilla jo kiire ruokailemaan? Yksi kysymys sieltä. Otetaan mielellään mikrofoni siihen, että kuuluu taas sinne eetterin päähän. Joo, ihan semmoinen pikkukysymys, että onko joku erityinen syy, miksi ilmoitusvelvollisuus poistettiin, koska siitäkin jotkut jo kehittelee salaliittoteorioita. No mä voisin vastata tähän, että ei siihen mitään erityistä siis sinänsä syytä ollut, että nyt kun se on pantu siihen linjaan, missä lääkkeiden haittavaikutusilmoittaminen on. Eli tavallaan, miten mä nyt sanoisin nätisti tämän, siinä vaiheessa kun edellisen kerran on sörkitty lakeja, niin sinne tuli rokotteiden suhteen, mikä tietyllä tavallaan se on ihan hyvä asia, että olisi sitä ilmoitusvelvollisuutta ja että todella huomioidaan tämä asia, koska kaikkea odottamatonta ja harvinaista on vaikea poimia ylipäätänsä. Siinä vaiheessa sinne niin kuin meni tällainen muotoilu rokotteiden osalta, että terveydenhuollon ammattilaisen tulee ilmoittaa tietonsa kaikki, bla bla bla, näin. Mutta nyt sitten, kun tehtiin tämä seuraava tämmöinen iso lakimuutos, niin sitten palautettiin tämä oikeastaan siihen, miten se muidenkin lääkkeet. Onhan siinä on sellainen syy, että jos sulla on velvollisuus ilmoittaa, niin silloinhan sä joutuisit ilmoittamaan jokaisesta näppylästä ja kuumeesta ja muusta rokottamisen jälkeen, koska sä et voi poissulkea sitä, etteikö sillä olisi jotain niin kuin, tekemistä rokottamisen kanssa. Ja silloin jokainen meistä rikkoi sitä lakia, että siinä ei ole mitään järkeä, että kaikkia epäilemäisiä rokotehaittoja niin ilmoitat. Et tärkeintä on saada ne merkitsevät signaalit. Ja uudet oudot asiat. Uudet
tuotantasi, että sitä tämä laki tukee, että laki on minusta järkevä tällä hetkellä, ja, kun se kyllä. aikaisemmin ei sitä ollut. Nimenomaan näin, että se oli ennemmin, sanotaan näin, se oli ennemmin lainsäädännöllinen lapsus, se edellinen sanamuotoilu kuin järkevä asia tietyllä tavalla. Mutta on totta, että salaliittoteoreetikot niin on siitä repäissyt ja tällä hetkellä on kaksi kansalaisaloitetta liikkeellä ja jokainen voi sinne kirjoittautua, jos on sitä mieltä. Ja se koskee pakkorokottamista, mikä on ymmärretty taas väärin. Ja toinen on just tämä rokotteiden haitat, että nähdään, että tämä nykyinen lakimuutos johtaa siihen, että ammattilaiset ei kiinnitä huomiota haittoihin. Mutta siitä taas jää minusta niiltä ihmisiltä ymmärtämättä se seikka, että passiivinen haittajärjestelmä on äärimmäisen epätyydyttävä, että me tarvitaan uusia työvälineitä ja siihen tämä rekisteripohjainen ja terveystapahtumien louhinta uusien big datan kautta niin antaa ihan toisenlaiset mahdollisuudet ja paljon paremmat sellaiset, että käytettäisiin siihen niitä meidän vähäisiä resursseja, eikä siihen, että me otetaan tai Fimea ottaa vastaan joka ikisestä kuumereaktiosta tämän. Niin, eli asiat, jotka jo tiedetään, niin niistähän on tietyllä tavalla vähän turha ilmoittaa. Se on se pointti tässä. Me lopetellaan tämä sessio tähän, jotta pääsette syömään.